Moro. Me ollaan Xperikseltä. Mä oon Peltasen Tomi. Vastaan meillä myynnistä. Mulla on vieressä Offsin Samu, meidän tuotantovastaava. Me oltiin tänään Tampereen kauppakamarin kanssa järjestämässä aamiaistilaisuus tässä G-Live Labillä. Puhuttiin siellä IT-asioista, eli tällaisesta niin kuin digitaalisesta työntekijäkokemuksesta sekä tietoturvasta. Me tarjotaan näitä palveluja ja me tarjotaan yrityksille niin kuin mahdollisuutta tämmöisen IT-tukea joustavaan IT-resursointiin. Tapahtuma meni oikein mukavasti. Joo, aamiaisella oli paljon väkeä, keli on kaunis ja muutenkin se oli hyvä setti, kun oli noin hyvät esiintyjät, ihmiset viihtyi, hyvää aamiaisvärkkiä. Kyllä, ihmiset tuntui tykkäävät aamiaisesta ja oli hyvää keskustelua, jengi sai verkostoitua. Sehän tässä oli toki yksi iso idea, miksi ihmiset tänne tulee, niin syömään aamiaista ja verkostoitumaan ja kuuntelee hyviä juttuja. Niin. Mutta ei mitään, kannattaa käydä näillä aamiaisissa tilaisuuksissa jatkossa. Oikein mukavaa kesää kaikille. Jes, oikein mukavaa kesää.